Enpä olisi uskonut, että 41 vuotta sitten, ensimmäistä kertaa kun olin tässä Kymin kirkon alttarilla polvistuneena muiden rippikoulukavereiden kanssa, että jonain päivänä oltaisiin tässä tilanteessa. Että silloin rakas Kymin seurakunta ja nykyään hyvin tärkeäksi tullut Kotka Kymin seurakunta hakee kirkkoherraa ja minä olen siinä toinen niistä viranhakijoista. Jo aikanaan rippikoulu jätti minun jäljen, joka on pysynyt. Elämä on vienyt paljon muualle ja opettanut, mutta tärkeät asiat ovat pysyneet aina mielessä. Seurakunnassa löysin jotakin, mitä en ole koskaan saanut kokea. Ihmisiin suhtauduttiin eri tavalla kuin muualla. Jokainen oli tärkeä, jokaisella oli arvo, jokaisesta oltiin kiinnostuneita. Vaikutti, että kirkossa oli eri lait kuin muualla. Sama tärkeysjärjestys on yhä edelleen minulle olennaista ja luovuttamatonta. Kirkon tehtävä on olla oikeudenmukaisuuden ja ihmisarvon, tasa-arvon ja armon ja lempeyden lähde tässä maailmassa. Sen tulee tarjota toivoa ihmisille, näyttää suuntaa, rohkaista, olla mukana arjessa ja juhlassa. Olen saanut toimia monenlaisissa johtamis- ja luottamustehtävissä, jotka ovat kasvattaneet minua vuosien varrella. 5 vuotta sitten, kun palasin tänne Kotkaan 30 vuoden tauon jälkeen, tunsin olevani oikeassa paikassa. Nyt kun yllättäen kirkkoherran tehtävä avautui, niin ajattelin, että minulla on annettavaa seurakunnalle ja haluan nyt sitä kiitollisena jakaa eteenpäin. Toivon, että tutustut ajatuksiini tarkemmin, kirjoituksiini, puheisiini ja ota rohkeasti hihasta kiinni, kun tapaamme kaupungilla, torilla, jalkapallopelissä tai uimahallissa. Me papit ollaan ihmisiä varten ja kirkkoherra on seurakunnan palvelija. Olen käytettävissä siis Kotka Kymin seurakunnan vastuulliseen ja tärkeään tehtävään.